OneDrivea voit käyttää monella eri tavalla. Yksinkertaisin tapa käyttää OneDrivea on mennä tähän uusi ja tästä voit valita minkälaisen tiedoston haluat tässä luoda. Voit myös luoda uuden kansion. Aloitamme tällä Word-tiedostolla. Ja heti kun asiakirja on luotu, se on myös tallennettu. Voin vaihtaa tiedoston nimeä tästä. Ja palaan takaisin OneDriveen klikkaamalla omaa nimeä. Ja tässä tämä tiedosto nyt on. Hetken kuluttua se ilmestyy myös tänne Windows-kansioon. Toinen tapa käyttää OneDrivea on ladata valmis tiedosto suoraan palvelimelle. Voin hakea tästä tiedoston USB-tikulta tai missä tahansa kansiosta omalta koneelta. Avaan ja se siirtyy tänne OneDriveen. Ja nyt se on tässä käytettävissä ja muokattavissa. Toinen tapa on käyttää taas Windowsin omaa kansiojärjestelmää ja voit vetää minkä tahansa tiedoston suoraan tänne. Ja tällöin siirtyy myöskin kansiorakenteet täysin, jos sinulla on USB-tikku, missä on paljon tiedostoja. Nyt olen luonut tämän uuden kansion tänne ja voin siirtää sinne tiedostoja tällä tavalla. Raaha, ikoni. Eli tekstiä tai muuta ei voi raahata, mutta ikonin voi raahata ja pudottaa. Pidä myös mielessä, että selaimen kautta OneDriveissa et voi mennä tähän kansioon ja siirtää tätä tiedostoa pois täältä. Jos haluat pois sen tiedoston, sinun on pakko käyttää Windowsin hakemistojärjestelmää. Eli tiedoston saat pois raahaamalla se pääkansioon. Näin. Ja nyt hävisi myös tiedosto kansiosta uudet työt.